No niin, oikein aurinkoista aamua täältä Espoosta ja Valkjärven tieltä ja todella lämpimästi tervetuloa koko jengille. Hieno huomata, että näin juhannuksen allakin ollaan saatu tosi hyvin tänne porukkaa paikalle ja näyttää siltä, että osallistujamäärien osalta ennätyksiä rikotaan näin vielä ennen kesää. Se on hienoa huomata, että O365 varmistaminen on kiinnostava aihe muidenkin kuin meidän mielestä. Mun nimihän tosiaan oli ja on Liukkosipin Henry ja meiltä on mukana täällä myös alan huippuammattilaiset Tommi T. Tanttu ja Heli Siniharju alias Sini Heliharju. Tervetuloa, sanokaapa morjensta porukalle, niin päästään eteenpäin. Moi moi. Moi. Hyvä. Eli tosiaan seuraavat about 35 minuuttia tiukkaa asiaa O365 Cloud to Cloud backupista ja heti alkuun teaserinä mainittakoon, että tänään meillä on, nyt mulla on pieni tekninen ongelma, miten mä saan tuon. Joo, tässä vähän vielä säädetään tekniikkaa taustalla, kiitos Heli. Niin bonuksena tänään tosiaan kaikille, jotka tämän webinaarin meidän kanssa käy yhdessä läpi, niin 3 kuukauden maksuton käyttö KO-palvelulle ja se on hieno, mainio juttu. Mutta niin kuin sanottua, teemana O365 olevien tietojen varmistaminen ja meikäläinen kun on koko työuransa pyörinyt myynnin parissa, niin asioita on aika helppo jäsentää tämän tarveratkaisu hyöty kolmion perusteella ja tämä on siinä mielessä hieno palvelu, että tässä on tietysti niin kuin hyvin selkeä tarve ja ratkaisukin on myös kohtuullisen simppeli ja yksinkertainen ja hyödyt on myöskin niin kuin päivänselviä. No mistä tämä tarve tämän tyyppiselle palvelulle oikeastaan syntyy? Tässä on muutamia tiisereitä siihen liittyen, eli voitaisiin todeta, että ennen oli tietyllä tavalla varmistuksen osalta helpompaa yritysten toimia, koska oikeastaan yrityksellä oli serverit tai servereitä ja niitä servereitä oli sitten näppärä varmistella ja niillä servereillä valtaosa niistä työtiedostoista oli ja homma niin kuin siinä mielessä toimi. Tänä päivänä tilanne on se, että tieto on hajallaan, on toki edelleenkin palvelimilla, mutta nyt valtaosa tiedosta alkaa olemaan kannettavilla työasemilla ja sitten näissä erilaisissa pilvipalveluissa. Niin kuin hyvin tiedetään, O365 valtaa alaa kovaa kyytiä ja tietoa siirtyy päivä päivältä yhä enemmän pilveen. Ja tämä on oikeastaan johtanut sellaiseen tilanteeseen, että aika monella yrityksellä ei itse asiassa ole mitään työtiedostoja varmistettu. Ja se on lähtökohtaisesti kamala tilanne, siihen sisältyy merkittävästi riskejä. No sitten nämä erilaiset tiedostojakopalvelut, O365, Google Drive, Dropbox, etc., niin nehän ei missään nimessä korvaa varmuuskopiointia, vaan itse asiassa ihan päinvastoin. Nehän lisää tarvetta niille työtiedostojen varmuuskopioinnille, koska esimerkiksi tietynlaiset kyberuhat, etc., niin ne leviää entistä tehokkaammin näiden sinänsä näppärien tiedostojakopalveluiden avulla. Ja tähän selkeäseen tarpeeseen me ollaan nyt sitten tuotu ratkaisu tämän Shield O365 varmistuksen myötä. No millainen tämä meidän ratkaisu sitten on? Tässä se on oikeastaan niin kuin lyhyesti kuvattu, miltä se ratkaisu näyttää. Ajatuksena on se, että tämän palvelun avulla me pystytään tosiaan auttamaan kaikkia PK-yrityksiä turvallisessa siirtymisessä pilveen. Me ollaan tällainen, voisi sanoa, niin kuin turvallisen pilvenkäytön mahdollistaja, mikä kuulostaakin lähtökohtaisesti aika hyvältä ja on varmasti kaikkien näkökulmasta tavoittelemisen arvoinen juttu. Se ratkaisu käytännössä on näiden kannettavien työasemien tietojen varmuuskopiointi pilveen ja sitten tosiaan näiden pilvessä olevien tietojen varmuuskopiointi, missä sitten nyt tänään tosiaan puhutaan tästä O365 varmistamisesta. Ja siellä tietysti sähköposti ja Office-ohjelmat on tekemisen ytimessä. Käytännössä tämähän ei poista tämä O365 varmistaminen sitä tarvetta niiden työasemien varmistamiselle, vaan oikeastaan päinvastoin toimii niin kuin kätevästi yhdessä ja tässä toteutuu se vanha viisaus, että 1 on vähän enemmän kuin 2. Ja totuus on se, että sieltä niitä varmuuskopioita kyllä edelleen on syytä ottaa.
siitä keskustellaan kohta vielä vähän lisää. Tuossa on vielä palvelun näkökulmasta vähän alleviivattu ja kuvattu sitä, että miltä se tuotetarjoama tässä näyttää. Eli meillä on tosiaan oma tuote niin näiden työasemien varmistamiseen kuin sitten näiden O365 olevien työtiedostojen varmistamiseen. Ja tuossa on myös kuvattu vähän sitä, että mitä sieltä O365 sitten varmistetaan. Eli sieltä tosiaan vedetään ne exchangeit, OneDrivesta tiedot ja sitten jos on SharePointia käytössä, niin siellä olevaa tietoa varmistetaan myös. Eli lyhyesti sanottuna oikeastaan kaikki työtiedostot, mitä sieltä O365-palvelusta sitten kulloinkin löytyy, niin tulee mukaan tähän meidän varmistukseen tällä uudella tuotteella. No nyt oikeastaan vastattiin ensin siihen kysymykseen, että mitä, mutta sitten tietysti ehkä parempi kysymys on se, että miksi. Että miksi sieltä O365 sitä varmistusta täytyy tehdä ja on oikeastaan niin kuin pikkupakko. Tuossa on Aberdeen Groupin tekemän tutkimuksen karua statistiikkaa, eli joka kolmannes yrityksistä on nyt jo kadottanut tietoa pilvipalveluissa. Että siinä oikeastaan niin kuin lyhyt ja yksinkertainen vastaus tähän kysymykseen, että miksi sieltä O365 täytyy sitä varmistusta tehdä. Että siksi, että sieltä sitä tietoa katoaa ihan samalla tavalla kuin sieltä työasemilta tai muista palveluista, niin se täytyy silloin varmistaa ja siinä me voimme auttaa. No, miksi sieltä sitä tietoa sitten katoaa sieltä O365 tai pilvipalveluista ylipäänsä ja miksi on käytännössä pikkupakko myös siellä O365 olevat tiedot varmistaa, niin tässä on niitä syitä niille tietojen katoamiselle, eli siitä voidaan nopeasti huomata, että yli puolet on tällaisia käyttäjälähtöisiä ongelmia, eli käyttäjä on vahingossa vaan kikkailu ja poistanut ne tiedot, ja sitten on tällaisia, että käyttäjä on kirjoittanut yli, niin tehnyt uusia versioita ja siinä sitten sen verran munannut, että tiedot on kadonnut. 60% selittyy käyttäjän tekemillä erilaisilla virheillä. Sitten reilu 10% on hackerit on asialla ja sitten on myös sopimusten päättämiseen liittyviä ongelmia tai sitten ihan sitä tahallista hävittämistä, mutta käytännössä valtaosa on tällaisia ihmislähtöisiä ongelmia, eli se haaste on siellä ne ihmiset ja siihen me tuodaan sitä turvaa ja varmuutta käytön osalta. No sitten yksi tosi tärkeä asia, miksi sitä varmistusta täytyy sieltä O365-ekosysteemistä myös ottaa, niin on erilaiset kyberuhat ja näistä kyberuhista numero 1 on ransomware, niin kuin tiedetään. Ja nämä ransomwaret ja muut haittaohjelmat ei uhkaa vain ja ainoastaan siellä tietokoneella olevia tietoja, vaan itse asiassa myös näissä SaaS-palveluissa olevat tiedot on vaarassa. Ja näiden tiedostojakopalveluiden avulla esimerkiksi nämä ransomware-lunnashaittaohjelmat leviää kovaa kyytiä ja sen sijaan, että ne olisi sen yhden käyttäjän ongelma ja yhden käyttäjän tiedot katoisi, niin näiden tiedostojakopalvelujen ansiosta niistä aika usein tulee sitten koko yrityksen ongelmia hyvinkin nopeasti. Ja se loppujen lopuksi sitten tarkoittaa sitä, että sen yksittäisen käyttäjän lisäksi niin koko yrityksen tiedot on vaarassa ja tämä on tosi iso riski tänä päivänä, niin kuin tiedetään, ja tähän asiaan me tuodaan myöskin sitä turvaa ja toimitaan ikään kuin eräänlaisena sitten vakuutuksena loppukäyttäjälle siitä, että jos jotain tapahtuu, niin voidaan sitä liiketoimintaa helposti ja nopeasti jatkaa. No se kysymys tietysti kuuluu, että onko todellakin niin, että eikö tämän O365 oma varmistus riitä. Vastaus on, että ei todellakaan riitä ja seuraavassa avataan vähän sitä, että miksi ei. Yksi semmoinen tärkeä kysymys liittyy ihan tähän prosessiin, että miten näitä poistettuja tiedostoja täällä O365 käsitellään. Ja tämä on sellainen, mitä ei aina ihan tarkkaan ottaen tulla miettineeksi silloin, kun näitä pilvipalveluja käytetään. Eli esimerkiksi O365 osalta, kun niitä tiedostoja poistetaan, niin käytännössä kun ne sieltä asiakkaan ympäristöstä O365 lähtee, niin silloin ne siirtyy roskakoriin. Siellä ne on
keskimäärin 30 päivää ja sen jälkeen ne tiedot on pysyvästi poissa. Eli niitä ei voi enää palauttaa tavalla eikä toisella, että jollei sitten tällaista Nexetikin tyyppistä palvelua ole siellä käytössä. On mahdollista tietyin reunaehdoin rahaa vastaan laajentaa tätä 30 päivän säilytysaikaa pidemmäksi, mutta se on hyvin kallista ja hankalaa ja siellä on sitten maksimi on kuitenkin käytännössä se 90 päivää tällä hetkellä, mitä Microsoft tarjoaa, ja käytännössä 95% loppukäyttäjistä on tämän 30 päivän piirissä. Eli siinä on hyvä tavallaan ymmärtää se prosessi, miten se toimii, ja tämä on oikeastaan yksi sellainen tärkeä syy näiden poistettujen osalta ymmärtää, että tavallaan tämä on selkeä vastaus siihen, että miksei se Microsoftin oma varmistus riitä. No sitten on myös toinen sellainen, kun multakin on usein kysytty, loppuasiakkaat kysyy, että no mitä ihmettä, että eikö Microsoftin kokoinen organisaatio tee mukaan varmuuskopiointia. Vastaus on, että totta kai tekee. Microsofthan varmuuskopioi ja paljon varmuuskopioikin, mutta Microsoft tekee varmuuskopiointia itselleen. Eli siinä tapauksessa, että Microsoft jotakin mukaan, niin he pystyvät näihin omiin tarkoituksiinsa kyllä palauttamaan niitä tietoja tietyin reunaehdoin, mutta nyt se ero Nexetikin varmuuskopio ja Microsoftin varmuuskopio välillä on, että me varmuuskopioidaan asiakkaan puolesta niitä tietoja, eli on hyvä käydä läpi se service level agreement ainakin näiltä osin, eli siellä ihan suoraan kerrotaan, että Microsoftilla on velvollisuus palauttaa ne tiedot vain, jos se itse kadottaa ne, eli sitten jos asiakkaalla itsellään käy joku käpy tai tulee joku muu haaste, niin sinne sieltä on turha lähteä soittelemaan, sieltä ei kyllä valitettavasti apua löydy. Lisämaksusta voi toki hankkia erilaisia palautuspalveluita, mutta meidän tietojen ja kokemuksen mukaan niin palautukset voi kestää todella kauan ja olla todella kalliita, eivätkä sitten loppujen lopuksi aina välttämättä edes onnistu. Mutta todellakin vastaus siihen kysymykseen, että tekeekö Microsoft varmuuskopiointia, niin on, että kyllä tekee, mutta tekee sitä itselleen, ei teille. Me tehdään sitä teille ja silloin myös palautukset ja muut toimii niin kuin pitäisikin ja sitä liiketoimintaa voidaan sitten jatkaa siitäkin huolimatta, että jos siellä tulee katkos tai ransomware tai sitten inhimillinen moka, että tieto on kadotettu sieltä O365-palvelusta. No sitten 24/7/365 palvelevaa IT:tä pitää pystyä tarjoilemaan ympäri vuorokauden ja läpi vuoden. Palvelukatkoksiahan sattuu kaikille IT-palveluille ja O365 ei nyt yhtään eroa siinä mielessä muista IT-palveluista, että ne on tällä hetkellä kestänyt niin kuin muutamista tunneista useisiin päiviä jotakin siltä väliltä ja silloinhan tämmöinen tilanne voi tietysti olla katastrofi loppuasiakasyritykselle, jos kaikki liiketoiminta on sen O365 varassa, että jos ei sinne pääsekään yhtäkkiä 4 päivään kirjautuu, niin mitä sitten tapahtuu? Myös tämmöisissä tilanteissa se Nexetikin O365 takappi tuo sitä turvaa, että pystytään sitä liiketoimintaa jatkaa ja saadaan sitten ne vaikka sähköpostit sieltä näkymiin, vaikka siellä on joku palvelukatkos menossa. No sitten toinen, mikä on valitettavasti niin kuin yhä enenevässä määrin lisääntymässä, on nämä käyttäjätilien sulkemiset. Eli taas palatakseni siihen sopimukseen, niin Microsoftillahan on oikeus sulkea se tili määräajaksi, jos siellä on epäilys, eli huomatkaa, epäilyskin riittää, epäilys väärinkäytöstä tai muu poikkeustilanne, niin he voi sen yksittäisen tilin sulkea yksipuolisella ilmoituksella ja kokemus kertoo, että näiden suljettujen tilien avaaminen on kestänyt useita päiviä ja silloin on hyvä niin kuin kysyä siellä organisaatiossa, että hetkinen, miten me toimimme, mitä tapahtuu, kestääkö tämä yritys sen, jos tämä O365-tili syystä tai toisesta suljetaan esimerkiksi muutamiksi päiviksi tai jopa viikoksi, että mitä tapahtuu, voidaanko sitä liiketoimintaa jatkaa. Jos vastaus on, että ei, niin silloin ehdottomasti suosittelen hyvin lämpimästi ottaa sinne Nexetikin palvelun näiden tietojen varmuuskopiointiin, jotta voidaan sitten myös tällaisissa tilanteissa mennä eteenpäin ja jatkaa sitä bisnestä niin kuin normaalisti. Hyvä. Sitten toinen tärkeä kysymys, mitä paljon loppuasiakkaat on miettinyt, niin on se, että tarvitseeko sitä tietokonetta varmistaa enää, jos käyttää O365-palvelua. No mikäs tähän on oikea vastaus? Kyllä se oikea vastaus on
mennen tulle ja palatessa, että kyllä se työasema täytyy silti varmistaa. Tässä on otettu meidän omilta O365 loppuasiakkailta haettu näitä keskiarvoja, että paljonko sitä dataa missäkin näillä loppukäyttäjillä yrityksissä on. Ja nyt siellä O365-ympäristössä keskiarvo pyörii siellä 3 gigan suuruusluokassa näiden työtiedostojen osalta. Ja sama luku työasemilla on 50 gigaa. Eli tästä voidaan helposti päätellä, että valtaosassa yrityksistä niin tietokoneen varmistaminen, kannettavan työaseman varmistaminen on vähintäänkin yhtä tärkeää ja itse asiassa vähän tärkeämpääkin vielä kuin sen pilvipalvelun varmistaminen. Mutta pointti on se, että yhdessä tämä on niin kuin hyvä kombinaatio ja silloin voidaan olla vakuuttuneita siitä, että erilaisissa poikkeustilanteissa sitä työtä voidaan siellä yrityksessä jatkaa. Ja O365 on erittäin niin kuin hyvä ja suosittu pilvipalvelu, mutta se ei tietysti yksin kaikkia maailman ongelmia ratkaise, vaan kyse on kokonaisuudesta. Ja ihmiset on pikkusen laiskoja vielä tallettelee niitä tietoja sinne pilvipalveluihin, että ne helposti siihen kannettavalle työasemalle tulee suojattua, että tavallaan kombinaationa tämä toimii äärimmäisen hyvin. Mutta tänään tosiaan puhutaan O365 Cloud-to-Cloud-varmistuksesta ja siitä saatte kohta Helin toimesta loistavan reaaliaikaisen demonstraation, mutta ennen kuin päästään siihen, niin mä vielä tiisaan tähän loppuun muutamia näitä ominaisuuksia, mitä tällä O365 sähköpostin varmuuskopioinnilla on. Ja nämä voisi oikeastaan niin kuin tiivistää nämä ominaisuudet lyhyesti niin, että käytännössä kaikki sisältö, mitä sieltä O365 varmuuskopioidaan. Toinen tosi tärkeä juttu, että se kaikki tehdään turvallisesti, se on salattua ja sitten mikä parasta, niin täysin automaattista, että siihen ei tarvi koskea eikä erikseen värkätä. Eli sieltä tosiaan backupataan kaikki sähköpostit, kaikki kalenteritiedot, kontaktien varmuuskopioinnit ja sitten OneDriveit myöskin. Jos on SharePointissa kamaa, niin sama juttu sieltä varmuuskopioidaan se SharePoint ja nekin tiedot on sitten käytettävissä myös silloinkin, kun O365 on alhaalla tai sieltä on muuten tietoa muista syistä kadonnut. Kaikki tiedot tosiaan tallennetaan salattuina ja siellä on käyttäjäkohtaiset salausavaimet, eli hyvin korkea tietoturvan taso niin kuin on tässä meidän online backup-tuotteessakin. Hyvin toimii siellä taustalla netisti optimoitu, eli varmistaa vaan niitä uusia ja muuttuneita tietoja ja Heli tulee tuossa kohta näyttää, miltä se käyttöliittymä näyttää, mutta tosiaan palautuksia pystytään niin kuin yhdellä klikkauksella tekemään erittäin niin kuin käyttäjäystävällinen, niin kuin myös nämä muut meidän tuotteet on. Mutta hyvä, tässä syitä sille, miksi se varmuuskopiointi sieltä O365 ehdottomasti kannattaa tehdä. Nyt varmasti niin kuin mietitte, että mitä tämä herkku maksaa. Ja tässä on lyhyesti kuvattuna meidän hinnat, eli käytännössä 3,99 € per käyttäjä, 4 euron kuukausikustannuksesta per käyttäjä puhutaan, ja siihen sisältyy sitten levytilaa 50 gigatavua per käyttäjä. Se on jaettua levytilaa yrityksen käyttäjille. Käytäntö on osoittanut, että 99% asiakkaista pärjää tällä, eli 4 € per siitti, ja se on kiinteä kuukausihinta, include everything, eli mitään muita kustannuksia siitä ei tule, että hyvin niin kuin kilpailukykyinen hinnoittelu ja investointina varsin maltillinen, jos ajatellaan, että kuinka tärkeästä asiasta tässä on kysymys ja kuinka kriittistä tietoa sieltä pystytään varmistamaan ja tavallaan vakuuttaa se, että se yrityksen liiketoiminta sitten jatkuu erilaisissa virhetilanteissa. Että jos voisi miettiä, että tämä on niin tämmöinen likipitäen pakollinen vakuutus, niin hyvä puoli on se, että se ei ole kuitenkaan hirvittävä hintainen, vaikka arvoa sillä varmasti niin kuin on. Nyt mukana on paljon meidän kumppaneita siellä linjoilla, niin mainitsisin vielä erikseen, että nyt tässä on tosiaan kysymys näistä loppuasiakashinnoista, eli tämä mukana oleville kumppaneille tiedoksi. Hyvä, mutta agendan osalta tosiaan nyt siirrytään siihen vaiheeseen, että päästetään Heli-vauhtiin ja Heli kertoo teille, näyttää tarkemmin sitä tuotetta, miltä se sitten näyttää. Ja me ollaan tuohon loppuun vielä
varattu tosiaan mahdollisuus sitten kysymyksille ja kommenteille, mutta sitä pidemmittä puheitta, niin Heli, ole hyvä. Mä oon aika hyvin aikataulussa, kun 20 minuutista oli puhe. Joo, suorastaan. Just eikä melkein. Erinomaisesti. Joo, kiitos Henry. Joo, mä avaan tuon meidän hallintaportaalin. Eli tosiaan hommahan toimii niin, että jos teidän asiakas tilaa teiltä tai asiakas ostaa tämän palvelun, niin tarvitaan ainoastaan se varmistettava O365 domain ja sitten tarvitaan tieto siitä, kuinka monta lisenssiä eli kuinka monta käyttäjää ja sitten vielä, että kenelle lähetetään tavallaan ohjeet palvelun käyttöönotosta, eli mitään muuta me ei tarvita. Ja mikä tekee käyttöönotosta helpon on erityisesti se, että tänne hallintaportaaliin kirjaudutaan niillä omilla O365-tunnuksilla, eli ei tarvitse erillisiä tunnuksia palvelua käyttääkseen. Ja myös nuo käyttöoikeudet luetaan suoraan sieltä O365. Eli jos siellä on administraattoristatuksella, niin sitten saa myös vastaavat oikeudet täällä meidän hallintaportaalissa. Eli toisin sanoen, kun tänne on asiakkaalle lisätty se O365-domeini varmistukseen, niin sitten se yrityksen O365 ylläpitäjä kirjautuu, hän saa linkin meiltä ja ohjeet, kirjautuu sisään tänne hallintaportaaliin ja menee tuonne users-sivulle. Ja se osaa suoraan hakea sinne kaikki sen domeinin alla olevat O365-käyttäjät. Ja sitten seuraavaksi, mitä tulee tehdä, että saa ne backupit päälle, niin mennään tänne Actionsiin ja täältä klikataan Add All to Backup. Eli sehän on varmaan se normitilanne, että kaikilta käyttäjiltä ne varmistukset otetaan. Toki täältä voi valita myös yksittäisiä henkilöitä, jos ei ole tarvetta kaikille varmistuksia laittaa, mutta että sen saa kuitenkin yhdellä klikkauksella backupit päälle ja sen jälkeen täällä näkyy backup on kaikilla niillä käyttäjillä. Sitten on oikeastaan vain toinen vaihe, mikä pitää tehdä, on määrittää, että mitä sieltä halutaan varmistaa. Ja silloin valitaan myös käyttäjät ja mennään tänne Configure Backup-osastolle. Ja täältä valitaan sitten, että mitkä palvelut halutaan sinne backupiin menevän. Eli täällä on just toi O365 mailit, sitten on OneDrive, kontaktit ja kalenteri. Eli ne on käyttäjäkohtaisia, ne saa täältä päälle. SharePointin myöskin pystyy varmistamaan. Mä näytän hetken päästä, mistä se menee päälle. Eli täältä valitaan, mitä halutaan ja sen jälkeen klikataan Save ja sen jälkeen käytännössä täällä menee vihreälle nämä kaikki eri symbolit, mitkä näitä palveluita kuvaa. Eli nyt nähdään, että nämä kaikki menee näiltä käyttäjiltä backupiin. Ja periaatteessa siinä oli niin kuin kaikki, eli nyt on kaikille käyttäjille laitettu backupit päälle ja määritetty, mitkä palvelut varmistetaan. Ja käytännössä tämän jälkeen ne varmistukset alkaa pyöriä. Ne tehdään automaattisesti tällä hetkellä 4 kertaa päivässä. Ja tosiaan loppukäyttäjältä ei vaadita minkäänlaisia toimenpiteitä. Eli se suoraan sieltä O365-pilvestä varmuuskopioi ne tiedot meidän pilveen. Eli ei tarvitse asentaa mitään ohjelmia tai tehdä mitään muitakaan toimenpiteitä. Sittenhän se palautus menee käytännössä niin, että se O365-ylläpitäjä kyseisestä domeinista voi kirjautua tänne hallintaportaaliin ja päästä palauttamaan käyttäjän tietoja hänen puolestaan. Mutta myös on mahdollisuus antaa loppukäyttäjälle, jos näin halutaan, niin oikeudet myöskin kirjautua tänne portaaliin ihan niitä omia tietoja katsomaan ja palauttamaan. Eli jos halutaan antaa Henrylle tiedot tai oikeudet, niin mennään tänne Permissions-kohtaan ja sitten laitetaan päälle Sign in ja Restore. Molemmat tarvitaan, eli Sign in tarkoittaa, että käyttäjä voi kirjautua hallintaportaaliin ja Restore, että voi palauttaa niitä omia tietoja. Eli tämän jälkeen, kun tämä on tehty, niin käyttäjä ei tarvitse muuta kuin tämän linkin tänne hallintaportaaliin. Hän voi omilla O365-tunnuksilla myöskin kirjautua ja päästä käsiksi omiin tietoihin. Vaikkapa jos O365 on jostain syystä pois käytöstä alhaalla, siellä on käyttökatko, niin aina täältä kautta pääsee niihin omiin tietoihin käsiksi. Mutta katsotaan seuraavaksi sitä palautuspuolta, mikä on toki tässä myös hyvin tärkeää. Eli mennään vaikka ensin tuonne mailiin. Eli nyt jos täältä halutaan palauttaa tietoja, täällä on tuo Restore-vaihtoehto, se aina tarkoittaa sitä palautusta takaisin sinne käyttäjän O365. Se on ihan sama logiikka joka sivustalla. Täällä on ihan tehokas haku, haetaan vaikka nyt tuolla sanalla testi, saadaan sinne näkyviin muutama viesti. Sitten voidaan valita ne viestit täältä näppärästi ja sitten mennä Restore. Eli täällä on eri vaihtoehtoja. Voidaan palauttaa koko mailiboksi, voidaan palauttaa valittu kansio tai ihan valittuja viestejä. Silloin aina menee automaattisesti takaisin sinne käyttäjän O365-mailiin. Sitten voidaan myös määrittää
viestit palautumaan myöskin sitten johonkin toiseen O365 mailiboksiin. Eli se on tällä kohdassa niin vastaavasti sitten toiseen mailiosoitteeseen. Sitten kun palautus käynnistetään, niin se saman tien sen myös tekee. Ja aina pystytään tekemään backup sillä hetkellä heti, jos halutaan. Vastaavalla logiikalla toimii nämä muut sisällöt, eli nyt mentiin OneDriven puolelle. Täältä nähdään, että tämä on nyt minun käyttäjä. Täällä on näitä tiedostoja. Voidaan restoroida alkuperäiseen kohteeseen tai sitten tämmöiseen restore-kansioon, mistä ne on helppo myös löytää. Ja sitten käyttäjä voi itse myös ladata täältä näitä eri versioita tiedostosta tänne omalle työasemalle. Eli täällä oikeassa palkissa näkyy aina nämä eri revisiot valitusta tiedostosta ja ne voidaan sitten käyttää, jos on kirjautunut itse sisään, niin voi myös täältä ladata omalle työasemalle niitä versioita. Ihan vastaava kontaktikalenterit, sieltä pääsee myös niitä palautuksia tekemään. Eli täältä esimerkiksi voidaan, no se oli se kontakti, mutta voidaan täältä valita ja palauttaa. Ja vastaavasti kalenterimerkinnöistä myös on eri revisiot olemassa, eli se on aika helppo, sama logiikka joka paikassa. Eli täällä näkyy tällainen, niin voidaan täältä nähdä revisiot ja sitten vielä laittaa restoria kehiin, niin se palauttaa sen halutun version täältä näin. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on SharePoint, eli tosiaan niin samalla käyttäjälisenssillä voi myöskin sitä yrityksen yhteistä SharePointia varmistaa. Eli täällä näkyy se rakenne aina reunassa. Sitten esimerkiksi täältä voidaan nyt palauttaa, tällä hetkellä pystyy palauttamaan niin kuin näitä dokumentteja tai näitä dokumenttikansioita, ei vielä tätä rakennetta kokonaisuudessaan. Eli vaikka valitaan tuolta tämmöinen dokumentti, voidaan taas palauttaa takaisin sinne SharePoint Onlineen, tai sitten voidaan myöskin sitten käyttäjä voi administraattori täältä ladata niitä omalle työasemalle. Eli siinä oikeastaan tärkeimmät, eli äärimmäisen helppokäyttöinen tämä hallintaportaali ja tosiaan niin sinne on helppo kirjautua, kun niillä omilla O365-tunnuksilla aina pääsee ja loppukäyttäjältä ei myöskään mitään toimenpiteitä vaadita, eli kun käyttäjät sivulla on backupit laitettu päälle, niin ne rupeaa siellä sitten pyörimään. Täältä voi myös määrittää vaihtoehtoisen kirjautumisosoitteen, että oletuksenahan mennään sisään sillä käyttäjän omalla O365 käyttäjätunnuksella ja salasanalla. Täältä voi myös määrittää vaihtoehtoisen mailiosoitteen, mikä ehkä siinä tilanteessa, jos vaikka Microsoftilla tuo O365-autentikointi jostain syystä ei toimi, niin silloinhan myöskin voi sitten tällä ikään kuin vaihtoehtoisella käyttäjätunnuksella kirjautua sinne hallintaportaaliin sisälle, eli aina pääsee tänne, se ei sitten ole millään lailla ongelma. Sitten vielä oli puhe siitä SharePointin päälle kytkemisestä, niin se menee täältä dashboardin kautta. Täällä on vielä tämmöinen Configure Backup-nappulainen, niin sieltä pääsee myös tuon SharePointin, joka on yrityksen jaettu, niin laittamaan backupiin mukaan, jos sen haluaa varmistaa. Eli siinä oikeastaan tärkeimmät mainitaan vielä sen verran, että meillä on rajaton versiohistoria näistä varmistetuista tiedostoista ja myös poistettujen tiedostojen säilytys on ihan niin kuin rajaton, eli käytännössä kaikki myös käyttäjän itse poistamat tiedostot siellä vielä backupissa säilyy ihan ilman mitään rajoituksia. Siinä varmaan tärkeimmät tuosta hallintaportaalista. Haluaako Henry sanoa jotain vai siirrytäänkö kysymysosastolle? Joo, me voitaisiin jatkaa kysymysosastolta. Tuossa tuli muutamia hyviä kysymyksiä. Tommi niihin ehti jo tuolla chatissa vastaileenkin, mutta käydään vielä tässä koko porukallekin läpi. Eli siellä muun muassa kysyttiin, että missä nämä varmistukset sijaitsee. Ja tässä kyseisessä palvelussa niin me käytetään defaulttina Alson A-Cloudi, eli Tampereen Pirkkalassa Suomenniemellä sijaitsevaa konesalia. Ja sitten siellä oli toinen kysymys vielä, minkä ajattelin, että voisi käydä. Eli kysyttiin, että meneekö nämä uudet käyttäjät automaattisesti vai pitääkö käydä lisäämässä. Tällä hetkellä uudet käyttäjät ei mene automaattisesti, että pitää tosiaan käydä lisäämässä, mutta jatkossa niin on tulossa tällainen toiminto kyllä. Joo, tosiaan ne tulee sinne käyttäjät users-listalle aina kaikki, ketä sen domainin alla on, mutta se backup pitää laittaa tosiaan päälle sitten erikseen, että se ei mene automaattisesti. Joo, sitten tuossa oli hyvä kysymys myöskin, että voidaanko palauttaa
eri tenanttiin. Vastaus on, että palautus joko samaan tenanttiin tai sitten omalle tietokoneelle. Onko Heli oikeassa vai? Joo, siis käyttäjä voi omalle tietokoneelle niitä tietoja myös sieltä siirtää. Joo. Juuri näin. Hyvä. Ja tosiaan voidaan tuossa vielä lopuksikin vastailla kysymyksiin. Mulla on oikeastaan tässä enää pari kalvoa jäljellä. Ja tähän loppuun mä halusin vielä tämän 2018 vuoden ehdottomasti kaikista tarpeellisimman palvelun ikinä hyödyt summeerata. Ja hyötyjähän on paljon, mutta mäkin voisi oikeastaan niin kuin kiteyttää 3 kohtaan, että se tarpeellisuus, automaattisuus ja turvallisuus on sitä juttua, mitä tässä tarjotaan, ja sitä liiketoiminnan jatkuvuutta tietojen katoamisen jälkeen. No nyt tietysti sitten hyvä ystävämme GDPR-asetus niin auttaa myös konkretisoimaan näitä tämän palvelun hyötyjä, eli tämä auttaa teitä kyllä näiden GDPR-vaatimusten täyttämisessä sitten taas osaltaan. Tosi tärkeää on se, että näiden tietojen hakeminen ja palautus on tosi nopeata, niin kuin Heli tuossa näytti, ja kaikki niin kuin toimii automaattisesti siellä taustalla. Ja tämän palvelun tarkoitus on tietysti se, että tämä mahdollistaa teille näiden pilvipalveluiden käytön laajentamisen ja sellaisen niin kuin pilven turvallisen ja niin kuin häiriöttömän käytön. Tämä on tosi nopea, helppo ottaa käyttöön, ja sitten bonuksena vielä niin suojaa tosiaan näiltä ransomware-kiristysohjelmilta tai antaa teille sen varmuuden, että huolimatta siitä, jos ransomware iskee, niin tiedätte, että te pystytte kyllä sitä liiketoimintaa jatkaa ja ne tiedot sitten saamaan käyttöön. Ja sitten last but not least, niin nyt tosiaan tänään mukana olleille niin ainutlaatuinen 3 kuukauden kokeilutarjous, eli te voitte nyt tosiaan ihan kaikessa rauhassa kokeilla tätä Shield Backup for O365-palvelua täysin ilmaiseksi 3 kuukauden ajan, eli nyt on kesää vasten hyvä laittaa O365-varmistukset kuntoon, niin ei tarvitse sitten heinäkuussa panikoida, jos siellä jotain käy, niin tiedot on kyllä elokuussakin teidän käytettävissä. Ainoa mitä me tarvitaan, niin on koekäyttäjän sähköpostiosoite ja se O365-domaini. Ollaan tehty tuonne linkin taakse hyvä lomake, minkä voitte sitten käydä ASAPina täyttämässä, niin saatte tosiaan sen palvelun sieltä hienosti käyttöön. Hyvä. Nyt tuli muutamia lisäkysymyksiä sieltä vielä ja voidaan tuossa chatin kautta ja sitten tietysti jälkikäteenkin niihin teille vastailla. Siellä kysytään jännyhinnoista, ne toki tarjotaan teille sitten mielellään suoraan. Alson Cloud Marketplaceista palvelua saa nyt näillä näkymin niin elokuun aikana, että me ollaan siellä teknisesti kaikki on valmista, mutta vielä yhtä ISV-lakimiehen kommenttia vailla ollaan, että siitä lähdetään, mutta sitä ei tarvitse jäädä odottelemaan, eli jos olette Alson Cloud Marketplace käyttäjiä ja kumppaneita, niin nyt vaan provisioimaan palvelua suoraan meidän kautta, ja sitten siinä vaiheessa, kun se Marketplace-integraatio on julkaistu, niin me siirretään ne sitten maksutta sinne, ja ne hinnat ja sopimukset niin menee sitten samalla tavalla, että pääsette sillä Alson-hinnalla kyllä liikenteeseen, ja olkaa meihin yhteydessä, niin käydään sitten se kumppanihinnoittelu tosiaan läpi, kun noi oli nyt näitä loppuasiakashintoja, mitä tässä tänään käytiin läpi. Hyvä. Sitten oli tosiaan tuossa vielä hyvä kysymys, että miten säilytys toimii näiden poistettujen postilaatikoiden osalta, niin siinä tosiaan ne säilyy siellä varmistetuissa tiedoissa niin oletuksena, ja näin se menee. Hyvä. Mä lupasin alussa, että semmoinen 35 minuuttia käytettäisiin tähän, ja nyt mun kelloni näyttää, että me ollaan käytetty 34,5 minuuttia, eli vielä olisi parille pikaiselle kysymykselle aikaa. Mehän ollaan tunnettuja siitä, että webinaareissa aikataulu pitää, niin jatketaan tällä samalla linjalla. Mutta hei, jos ei tule enää kysymyksiä mieleen, niin keskustelu jatkuu, tiedätte mistä meidät löytää, ja mielellään autetaan teitä asian kanssa eteenpäin. Ja muistakaa käydä
ASAP siellä osoitteessa nexetic.com/3KK, niin sieltä pääsette sitten tosiaan sen maksuttoman 3 kuukauden kokeilun lataamaan saman tien ja voitte sitten olla kesän ajan huoletta, että tietoja ei sieltä pilvestä katoile. Tässä kohtaa omasta ja kollegoiden puolesta niin kiitos ja kumarrus ja ei muuta kuin latailee maksutonta demoa ja rock and roll. Juu, kiitoksia vaan munkin puolesta.